Eukko! Eukko! No mitä? Soita apulassia heti! Mä kuolen! Kuolen! No se on Ritva täs, moi. Täällä olis pari miestä kipeenä. Terve! Täältä soiteltiin. Hesae. Tohtori. Tilanne on tämä. Jahas! Herrasmäki on täällä vuoteen omana, juu. Onko monta tuntia, monta viikkoa ollut jo tässä kunnossa, kaveri? No en tiedä. Kuulostaa kyllä aika merkilliseltä. Kyllä täällä on. Kuule, tää on ihan selvä juttu, hei. Heillä on vakava miesflunssa. Herranjumala! Juu, ja tähän ottaa vaan yksi hoito-ohjelma. Pohjolassa, kyl Palelassa, on mulla jääplussi täynnä hunajaa. Support your boys! Ja Hesa ja Talmora. Vie roskat, ei pysty. Tiskaa tiskit, ei pysty. Siivoo vessa, pese pyykkii, fiikkaa lakanat, ei pysty. Käytä koira, ei pysty. Laita ruokaa, ei pysty. Miten ois änärit, pisset ja pitsät? No perhana, kyl pysty. Kyl vaan se on kamala, kun joka paikka kolo. Hesaja. Tohtori. Karhupettu sairastaa häntä hellikäämme. Kymmeni hämärän ohi, että...